No niin, ja tervetuloa uuteen Minecraft-videoon. Kuten näette, mun koordinaatit tuolla oikeassa yläkulmassa, niin mi on 10 000 blokin päässä kotonta. Koti on tuolla päin, 10 000 blokkia. Arvatkaa, kuinka monta viidakkoa mä oon nähnyt? En yhtään. Että, noin. Joo. Tässä on mielenkiintoisen näköinen vuoro, sen en ole käynyt täällä. Okei. Tässä on vain tämmöinen iso järvi tai joku tämmöinen. Joo. Et me on vähän aikaa me on mennyt veneellä ja sit tossa on ollut just niin kuin lunta ja tämmöstä mettää ja mäntyjä ja no siinä se oikeastaan onkin. Elikkä, joo. Mutta niin tosin tää alkaa näyttää aika mielenkiintoiselta maastolta. Joo. Joo, tää on kyllä siisti. No joo, kuitenkin. Portaali kuun. No älä sit aukea. Siinä. No. Aha, sit se niinku vaan katoo siitä. Noni. Joo. Elikkä mä muutaman kerran mä kävin kotoon silleen lataamassa tätä mun pöksyjä, mutta muuten niin. Joo. Et mä oon niinku koko ajan vaan mennyt noin. Mulla on niinku vene ja senko ollut tolleen mukana. Nousi oikeesti heittää tänne. Ja sitten niin tää craftin table. Mä en oikein tiedä, että mikä tässä niinku... Niin. Mä pystyn tekemään craftin tablen tälleen klikkaamalla. Niinku kato johonkin, painan C-tä. Ja sitten niin mä pystyn niinku tälleen tekemään. Onko se noin? Ei. Miten toi niinku toimii? Mä en oikeastaan ihan varma, että kuin toi toimii. Onko se... Ei. Ei. Mä en oikeastaan tiedä, miten tätä käytetään. Mitä siinä lukee? Drum. Okei. Mut joo. Taskin ois tämmönen crafting table. Niinku tällä et ihan vaan painaa CT ja klikkaan se tekee sen, mut en osaa käyttää sitä. Niinku. Okei. No joo. Okei. No, ehkä mä keksin sen kuitenkin jossain vaiheessa, miten tuo toimii. Joo. Okei. Elikkä, mikä haluu tehdä niin noihin ampiaisjuttuihin tänne, niin sellaisen niinku randomisoinnin vähän, että ja tämmöstä vähän niinku automatisointia, että noi testää niinku niinku silleen toimis. Niin tehdäänpä tämmönen. Kuvik tarvii 2 enderpearlia ja redstonea. Ja tehdään näitä pulsating chipset. Elikkä täällä on tämmönen kuin autarctic gate. Ja elikkä pulsating chipset, redstone iron chipset ja iron and gate. Elikkä jos mä tekee näitä 4, me tarvii 4 tämmöstä, joo se on hoidossa. Ja sit iron and gate, okei, elikkä se tarvii... Mäkin tarvii niinku 8 redstone iron chipsettiä ja 4 red pipe wirea. Okei. Joka on ihan tolleen yksinkertainen. Ja mikä toi niinku on? Eikö me tarvii vain yhden?
Niin se on. Miten minä sanon? Se on tommonen niinku, no periaatteessa redstone-moottori niinku putkeen tavallaan. Ja no gateillä pystyy tekemään paljon muutakin, kun siis jos katsoo niinku tälleen gate, niin näitä on paljon muitakin kuin vain nämä autarktikit. Nämä autarktikit on tommosia niinku, että ne on niinku moottorin saa siihen. Mutta niin, niin pystyy tekemään kaikenlaista, jos semmoset niinku, että tavaraa inventorissa, niin tee sitä tai jotain putkessa tee sitä tai ristone signaali tai just semmoista. Kaikenlaista. Eli tässä menee hetki, kun me näitä väsäilen. Koska me tarvii vielä niitä keittejä. Näette, että niistä tuohon ei mennyt paljon yhtään energiaa niinku tuohon siihen Bread by Fireen, niin se vaan tuli silleen sit vaan. Mut joo, tässä menee pieni hetki, kun tää tekee näitä. Elikkä uotellaanpas sitä. Okei. Sitten me tarvitaan vähän tota läsiä. No joo, eiköhän tästä tuu ihan tarpeeksi näitä putkia. Tälleen näin. Näitä. Ja sitten niin täällä on nämä valmiita. Sitten vaan mennään tänne. Ja tavallaan onko parempi, jos nämä kaikki on silleen vierekkäin, mutta häiritsekö tuo eri asennossa? Noin. Creeper-tarkistus. No joo. Noin. Ja sitten laitetaan noi tolleen. Ja sit miten mietän yleiset tenkko, jos me haluan ihan vaan pahollisimman niinku satunnaisesti noi ampiaiset. Mietin sen tolleen. Nimeltä loppu ne putket. Elikkä no nyt on ihan tommonen sekamelska tos, että ne menee ihan miten huvittaa. Joo, et sieltä sit voi tulla niinku mitä tahansa. No, no ei nyt ihan, mutta melkein. Jos nyt vähän vielä otettais satunnaisuutta. Tää oli huono idea. Niin, tälle. Ja nyt me pitää saada toi arkku tosta. Tää arkku ei tuu kyllä niin riittämään. Koska se on nyt jo melkein täynnä. Ja sitten niin, pitää vaan laittaa nää autarktikit päälle. Et laittaa sinne, että redstone signal off, energy pulser. Niin se ottaa sieltä tavarat pois. Ja samoin tänne, että kun ei ole redstone signaalia, niin se tekee silleen. Ja no, sehän on aina totta. Eihän tässä nyt koskaan ole redstone signaalia. Ainakaan pitäisi olla. Aini jo, noin kaksihan meidän prikoin, niin on täällä. Heittää sinne nyt vaikka tämmönen kombo. Katsotaan nyt, kun noin pyörii tuolla, niin noin nyt menee vähän miten huvittaa. On toki mahdollista, että ne ei mene tänne. Okei, tänne näköjään meni toi. En halua tolmasta. Noin. Et niin, niin, on toki mahdollista, että se menee tänne. Sitten mun pitää laittaa se uudestaan tonne kiertoon. Mutta niin, niin joo. Se on mahdollista, mutta no, niin.
on se silti parempi kuin että niin ihan manuaalisesti kävisin laittaa sinne niitä. Joo. Elikkä mitäköhän sitten? Okei. No sitten meikä haluaa lähteä etsimään yhtä juttua. 8. No joo, enkä mennä pärjää. Elikkä tehdään talkuun 2 tämmöstä. Mitäkään me haluaisin ehkä etsiä? Ei kyllä mistään voisi arvata. Joo, elikkä lähdetään tässä nyt ekaan. Okei, elikkä se on tuonne päin. No tietysti sen piti hajota. Okei, elikkä toi lähti tuonne päin. Niin mie lähden tänne päin. Koska nähdään, kun aina kun nää lentää sitä kohti, niin mehän pystyn tän avulla ja vähän niinku silleen määrittämään, että missä kohtaan se niinku on suunnilleen. Ja jos mä olisin silleen kattonut koordinaatit, että mihin kohtaan toi niinku silleen meni, ja sit mä olisin sen avulla pystynyt niinku laskemaan sen, että niin. Ja sit kun menisin tänne päin ja heittäisin, mä pystyisin laskemaan, että missä kohtaan niinku suunnilleen leikkais, mutta mä oon lomalla. En jaksa. Jos kun yhtään tiedät, kuinka kaukana se on, niin se on vähän vaikea tälle, että niin kuinka kauas mä pitäisi tänne sivulle päin mennä. Se on vähän vaikea sille miettiä, mutta jos me vaikka tässä kohtaa heittäisin uudestaan, eli kun se tuolla lähti niin kuin tuonne päin, jos se nytkin lähtee tuonne päin. Okei, kun se lähtee tuonne päin. Okei. Jäähjäksi. Kiitos. Okei. Eli mie sanoisin, että no joo, oikeastaan siinä kohtaa, jos mennään koko ajan tänne päin, niin siinä vaiheessa, kun siis se toinen, kun se meni vähän niin kuin tonne päin, eli jos käännetään 180, eli siinä vaiheessa, kun mun koti waypointti on niin kuin tossa kohtaa, niin mun pitäisi olla siellä suunnilleen. Eli pompitaan täällä, ja me menemme sinne vielä endiin, että minä nyt vaan haluan etsiä sen tästä tälleen valmiiksi. Niin no, myös voi oikeastaan katsoa, kun tuossa näkyy toi, että mihin suuntaan me katoin, niin olisin sen avulla pystynyt, mutta ei käynyt mielessä. Olisi pystynyt sitä vähän niin kuin käyttää hyödyksi. Niin tossa on toi ihme dunkeoni. Okay. Ei ihan, vähän matkaa vielä tänne päin. Sitkö mä osaisin suoraan just siihen päälle, niin joo, sit ois hyvä. Myös tuntuu, että se olisi ehkä suunnilleen tässä. Mennään vaikka tänne päälle ja aika lähellä. Nyt ollaan kyllä aika lähellä. Kato, se on vähän tonne päin. Vähän mentiin ohi. Noin kyllä oikeastaan valtavia noin puut. Harmo, kun niitä ei silleen lumberaksel pysty kaatamaan, kun se lumberaksen se maksimi, se puun kaato voima on. Oliko se joku 20 blokkia korkea? Vaan. Pitää aina analysoida. Tää näyttää jotenkin kivalta paikalta. Jep. Se on tässä alla. Elikkä mitä ajan. No joo, mä muistan sen tuolla. Joo, elikkä lähdetäänpä tänne juoksemaan. No.
siinä nyt ei päästykään pitkälle. Olisiko täällä parempia luolia? Onko tää parempi? Ei. No ei. Pitää ne vissiin kaivaa sitten. Elikkä... Vai mikä tässä? Eiku tossa on toi sama. Ehkä se on niinku näitten pisteitten välillä. Elikkä jos mä nyt lähden ihan vaan tästä... Niinkun... kaivamaan... tänne päin. Ja käyn tänne vähän matkaa. Ja sitten niin mä lähden kohta alaspäin. Voisi olla mining-laseri. Se voisi ehkä helpottaa vähän. Ja tuo cave mappikin, kun se näyttää nyt niinku tälleen korkealta. Okei, eli tässä kohtaa ei näyttäisi olevan luola, eli se mikä nyt lähtee alaspäin. Suoraan alaspäin ei saisi koskaan kaivaa. Niin en mie kaivakkaan. Vaan me kaivan vähän tälleen. Sitten me jatkuvasti koko ajan vähän kyylään tuota minimappia, että... milloin siihen alkaa tulemaan näkyviä semmosia Fortressille tyypillisiä muotoja. Tuolla päin näkyisi jotain, mutta se saattaa olla hylätty kaivoskin. Tässä kyllä ei näy. Eiku hetkinen. Mistä tuumaa tätä karttaa? Joo. Tossa on se kirjasto. Joo. Joo. Katsotaan, löytyykö tästä kohtaa kuitenkaan mitään. Ei. Eiku. Joo, ei. Pitää vissiin lähteä vähän ylöspäin. Mä sanoisin about tähän. Tietysti jos siihen soidun kohdalle. Okei, täällä onkin luola. Ja lähdetään menemään tänne päin. Jos löytyis jotain semmoista. Jos ja kun löytyy. No. Me ei jaksais kaivaa sinne, mutta musta tuntuu, että mun täytyy. Tai ei. Täällä näkyy. Moi. Paljon näillä oikein enkkaa. Okei. Elikkä nyt pitäisi vaan löytää se... se yksi. Ja hiiltä. Koska mulla ei ole soihtuja. Tässä oli jossain. Jep. Toivottavasti tässä on paljon. Toivottavasti tässä on paljon kuusi. Fortunen kanssa. No joo, eiköhän sieltä löydy hiiltä jostain kohtaa. Toivottavasti.
Jos spämmätä vielä soihtu joka paikkaan, niin hyvin menee. Täällä on tämä kirjasto. No se on hienosti. Täällä on arkku. Aha. Ja pitäisikö katsoa, että mitä kaikkea näillä levyillä niin kuin on, kun meillä on näitä aika paljon. Okei. Onks täällä päin mitään? Vau. Wow. Heitän se vähän niinku tälleen. Näin. Kyllä me täältä nyt jostain vielä löydän sen. Ampuuko se zombia? Nyt zombit niitä ovien kanssa hiljaa. Joo, eli me katsotaan nyt vähän aikaa täällä pyöriä ja etsiä sitä. Sitä. Juttua. Joo. Okei. Okay. Joo. Elikkä. Analysoija juttuja. Hei, tälleen muuten näkee, mitkä on noit monster-ekejä ja mitkä ei. Mitä tunkee tänne niinku täyteen näitä tortseja. Toivottavasti tosta ei nyt enempää spavanaa. Joo, elikkä en pitää vielä muuta analysoida se silverfissi. Noin. Tää oli kyllä todella huono idea. Minkä se puotti? Silver nuket. Okei. Joo, elikkä siis tos kun ei ole yhtään tommosta valmiina, niin me tarvii sen hetkinen 9.12. Eikö siis noin? Ei meillä ole tarpeeksi Blaze Powderia mukaan. Joo. Yksi. Yksi jää puuttumaan. Joo. Elikkä tää on, no ei tää nyt loppujen lopuksi niin kovin kaukaan kotonta ole. Mut kuitenkin. Elikkä mennään sit tonne joskus. Joskus. Mutta nyt alkaa aloittaa sen verran toi kello. Noin se kello oikeesti kuin 14.23. Että niin, pitäisi sanoa heippa. Ja niin, mennään tonne ehkä ensi jaksossa tai sitä seuraavassa. Saa nähdä. Mut joo. Kummankohan portaali mä oon laittanut kotiin. Toivotaan tälleen. Jes.